niin. Taivassalossa ollaan ja nyt on vähän parempi kala kiinni. Ai nyt tää mennä aika ilkeitä iskuja. Ois mennyt siimat muuten varmaan poikki. Jarru laulaa koko ajan. Keli on ollut koko päivän aivan kaamea. Toivotaan nyt, että se kruunattais nyt jollain. Tero on ollut koossa. Kato mikä pyörteet. Nyt tulee Oho. pieni. Nyt tulee pieni. Anna, jos se vetää, niin anna mennä vaan. Joo. Ei muuten sieltä ihan heti tuu. Mikäs sulla oli siimana? 16 sitten viima. 16 kiloa. Joo. Hyvä pitäis pitää. Ja kyllä tää nyt Se vetää teräviä iskuja, niin paina puolta Tero kohta veneessä, jos se menee vielä tonne päin paljon. Joo, Tero oi. saa isomman kuin mä oon saanut, niin mä roon itkeä. Kyllä. Irti. Kyllä, nyt on iso. Irti. Vaan irti. Ja videokuvaus loppu tähän.